Oorette kaikki palomies Samin seuraajat. Nyt mä haluan kertoa teille, mä oon lähdössä 7-henkisellä joukkueella Belgian Namuri, jossa järjestetään Crimp Day teknisen köysipelastuksen kilpailut. Ja puolen tunnin päästä startataan Seppälän asemalta nokka kohti Helsinki-Vantaan lentokenttää ja sieltä kohti Brysseliä ja matka alkaa. Oltiin viime vuonna ekaa kertaa täällä Crimp Dayssä osallistumassa ja nyt tänä vuonna mennään uudestaan. Nyt on vähän helpompi lähteä, kun tietää, että mitä siellä viime vuonna vastaan tuli. Tehtävät on varmaan uudet, erittäin kiireinen, haasteellinen. 3 päivää tulee olemaan. Minuuttiaikataululla mennään huonolla syömisellä, huonolla juomisella. Hessu, ei mene uimaan nyt sinne. Ressi on kuitenkin aika korkealla taas. Siihen valmisteluun on tietysti kuulunut lukuisa määrä erilaisia koulutuksia, täydennyskoulutuksia liittyen köysipelastamiseen. Olen itse kouluttautunut, olen kouluttanut, ollaan hankittu vähän uutta kamaa ja mietitty vähän uutta tekniikkaa ja taktiikkaa, millä tänä vuonna lähdetään kisoihin. Mutta mennään, miten käy. Jännittää ihan hitosti. Mä laitan tästä matkan varrella videoa, miltä meidän reissu näyttää. Ei tuo alas tulla nyt. No aina saa ottaa. Missä on semmonen auto? Hyvää huomenta kaikille ja nyt on hei uusi päivä käynnistynyt Belgian Namurissa, aamupalaa syöty ja nyt olisi tarkoitus lähteä puolen tunnin päästä tuohon Namurin paloasemalle tekemään lähtötarkas, eli käydään meidän köysipelastuskamat läpi ja sitten päästään tekemään semmonen ensimmäinen testi rata siinä, joka viime vuonna oli aika haasteellinen, oli 30 metrin köysinousuja, solmien ohituksia ja sivuttaissiirtymiä köydessä ja kaikkea sellaista. Elikkä erittäin jännittäviä aikoja elellään. Oon nukkunut todella huonosti viime yö. Ja no, katsotaan. Sää näyttää nyt hyvälle. Yöllä satoi vettä tosi rajusti ja salamat löi pitkin Namurin kaupunkia, mutta eiköhän tää tästä vielä iloks muutu. Jee! Yeah.
Se on siinä, loi. Kyllä nyt on kova homma tehty. Kyllä se palkitsi. Raki, mahtava juttu, hienoa. Niin se jysähti tässä. Come on.